Pekka Tirkkonen ja JYP Marko Virtanen. Tervetuloa. Otteluparissa ovat varmastikin vastakkain yksi liigan energisimmistä joukkueista ja sitten toisaalta takuuvarman pelimoraalin oleva jyväskyläläisjoukkue. Voittajan selviäminen tässä otteluparissa tulee varmasti vaatimaan työtä ja hikeä ja kaikkea, mitä jääkiekkoon kuuluu. Marko, JYP tosiaan tunnetaan tasonsa pitävänä joukkueena ja tarvittaessa on sitten löytynyt aina tämmöisiä yksilöitä ratkaisuja, jotka kiloitetaan vaikka Erkki-Perin tuosta esimerkiksi aina kun on tarvittu, niin kaveri on sieltä tehnyt jotakin merkittävää. Mistä tämä JYP-brändin tällainen ominaisuus juontaa juurensa? Eli moraali pysyy, mutta tarvittaessa venyttää. Joo, ei se ihan hetkessä tule. Olet oikeassa siinä. Kyllähän täällä on Jyväskylässä tehty pitkäjänteistä työtä. Ja kyllähän täälläkin salissa on kaksi valmentajaa. Itse asiassa 3, 4kin. Nyt oikein rupeaa katselemaan, jotka on sitä aikana ollut luomassa sinne, että ei ihan sattumaa, että siellä on tuollaista ja se on kulttuuri, mikä sinne on kasvanut ja sitä pyritään vaalimaan. Se on iso arvo meille. Näin varmasti on. No Saipa sitten teidän vastustana, millä keinoilla Saipa kaatuu? Minkälainen vastustaja Saipa teille on? No tässä vaiheessa kaikki on tietenkin kovia ja me on pelattu todella tiukkoja pelejä keskenään, että viimeinen peli Lappeenrannassa niin jatkoajalla ja erittäin työtelijäs, kaikkensa antava ja Lappeenrannassa on tällä hetkellä tosi kova pöhinä päällä, että se kyllä tiedetään, mikä ollaan menossa. Kiitoksia. Pekka, Saipan kausi on tosiaan ollut hieno, mutta matka on vielä kesken ja millä ajatuksilla lähdette tätä tanssiparia viemään? No joo, ihan. Hyvillä ajatuksilla, hyvillä mielillä, että loistava kausi mennä runkosarjassa ja nyt sitten päästään nauttimaan, mihin ollaan itsemme palattu. Että niin, kun Veltso sanoi, niin tosi tiukkoja ja kiikkeitä peliä on ollut runkosarjassa. Ja jos vanhat merkit paikkansa pitää, niin samalla tavalla mennään. Ja siinä on kaksi sellaista työtelijästä ja kärsivällistä joukkuetta vastakkain, niin kyllä siellä kovat väännöt on tulossa ja varmasti hieno kiekko näin. Onko tuo kärsivällisyys nimenomaan yksi niitä asioita, joissa te olette menneet viime kaudesta eteenpäin? No kyllä se on ollut yksi teema ollut meillä tuossa noin ja just tuossa eilen katsottiin, niin 39 maalia omiin meni vähemmän tänä vuonna mitä viime vuonna, niin se oli iso luku ja siinä me ollaan mennyt paljon eteenpäin. 10-5 meni pisteet, tosi 3 ottelua meni ylitöiksi jatkoajalle, että joku taisi mennä voittolaukaus kilpailuunkin. Minkälaista pelillistä etumatkaa Saipalla on JYPiin verrattuna? Vaikea sanoa, tosi tasaisen alla kyllä, ettei siinä niin kuin viime lauantain peli tuolla Lappeenrannassa näytti, niin se oli niin pyöreä peli ja olisiko nyt kääntyi kummin päin tahansa, että niin. Kyllä siinä pienet marginaalit taas käy ratkaisi. No Lappeenrannassa on varmastikin koko kaupungissa ja alueella kova buumi menossa. Minkälaiset terveiset lähetät Saipan kannattajille? No ei mitään, jatketaan siitä, mitä ollaan tällä kannalla tehty tuolla noin, että niin tehdään vaikea paikka vieraille se kisapuisto ja se päätykatsomo siellä, niin se on tukenut meitä loistavasti tämän kauden aikana ja varmasti jatkaa siitä semmoista. Kiitoksia molemmille valmentajille, hyvää playoffs-kevättä ja tsemppiä ottelu.